Tunnetteko nämä kasvot? Toivottavasti ette. Hän on verotarkastaja Zygmunt Nuusku, joka mätkäytti Knattertonille hirvittävät lisäverot. Knatterton harjoittaa joka aamu iskuvoimaansa tämän hiekkasäkin avulla. Vaihdettavat päät ovat kovakumia. Tässä hyllyssä ovat varapäät, myös Niken oma pää. Sen hän ruuvaa hiekkasäkkiin aina kun hän on tehnyt tyhmyyden, ei siis kovin usein. Tämän verhon takana ovat kuuluisuuksien päät, niille Nikke antaa turpiin aina toisinaan. Juridisista syistä emme valitettavasti voi näyttää niitä. Knatterton harjoittaa vielä hetken joogaa samalla kun hän lukee aamulehden. Hänen silmiinsä sattuu kiinnostava ilmoitus. Suuri murtomies liikkuu jälleen. Niken harvat, mutta sitäkin tanakammat hiuskarvat nousevat äkkiä pystyyn. Hän kuulee jonkun kirkuvan jossain hyvin kaukana. Äänen tulokulman perusteella Nikke laskee, missä rikospaikka sijaitsee, ottaa huomioon seinän paksuuden ja ilman kosteuden. Huuto kuului Tinakatu 27 4. kerroksesta. Niken tähän asti lyömätön vaatteiden vaihtoennätys on 5,0732 sekuntia. Niken optis-akustinen puhelin hälyttää. Tiukka ääni ilmoittaa, että jotain on tapahtunut Tinakatu 27. Sen Nikke tietääkin jo. Hän panee automaattivastaajan päälle ja ampaisee matkaan.